Ei mitään hajua minne mut ollaan dropattu! Mut tässä ollaan. Aika nice. Aika nice. Ei mitään hajua minne mut ollaan dropattu! No näin ainakin ton Muay-Thai-salin äsken tossa. Se on nyt nähty. Joo, hostellin vois löytyä. Ja et mistä mä niinku nukun. Ja wifi, koska mulla ei ole wifi. Nää, kun saadaan toimimaan. Niin Ja on nytkin mennyt matka mukavasti. Itehän mä päätän näitä asioita, että mä en suunnittele mistään mitään. Alright. Mä oon nyt päättänyt, että mä aion opetella ajamaan Skobaa. Koska ain't no way, että mä aion olla yhdessä paikassa enkä aja Skobaa. Niin nyt alkaa harjoitusleiri. Ja nyt mä kanssa oon päättänyt, että mä menen tonne yhteen guesthouseen. Vaikka mä oon vähän niinku silleen, että pitäisikö mun olla hostellis, koska mä haluan tavata ihmisiä. Nyt mä ehkä erakoidun. Ja sit mä en näe ketään ihmisiä. Katsotaan mitä tapahtuu. Ei vittu. Tuolla pitää vissiin kävellä tuolla ylhäällä näitten kanssa. Jesus Christ. Ei pääse autolla sinne, niin katsotaan. Siis pakko kyllä opetella Skoban ajamista. Ei oo niin paha. Tässä on tällaista normaalia tietä. Ei oo hirveä mäki. Niin menee ehkä ihan fine. Mä sain apua. Jee. Pitää rakastaa vahvoja miehiä. Mut siis hei! Tää on niin siisti paikka. Mitä? Oh my god. Super cool. Yes. Voin maybe recommend. Nice. Toi aina pelottaa, että paljon täällä on hyttysiä. Paitsi ihana prinsessa, sänky. Mut vittu, apua, mua kyllä vähän pelottaa. Mä oon moni rookie vielä näissä tököissä.